Mä en tiedä, voiko olla mitään täydellisempää päivän aloitusta kuin se, että sä teet sun hyvän ystävän kanssa brunssin. Oltiin jo pidempään puhuttu, että pitäisi tehdä itse tällainen, ja mä siis oikeasti rakastan kaikkia tällaisia aamupaloja ja brunsseja. Heräsin siinä hyvissä ajoin, niin aloin vaan tekemään aamutoimia, ja sit kerkesin rauhassa laittautua. Mä kun katsoin näitä klippejä mun hiuksista, niin mä tajusin, että mun pitäisi oikeasti tasoittaa noi latvat, koska noi on jo vähän silleen kuivahtanut. Mun kaveri tuli sit hakemaan mut, ja me suunnattiin kauppaa, koska no tietenkin meidän piti ostaa tarvikkeet tähän meidän brunssiin. Meillä oli jonkinlainen suunnitelma, mutta me oltiin vähän silleen hukas tuolla kaupassa, koska me ei meinattu oikein keksi, että mitä me halutaan. Päädyttiin tekemään tollaset paakelit, sit meillä oli jogurttikulhot, hedelmiä ja tietty munkkia, koska tää oli vappu. Tästä tuli ihan täydellinen, siis näytti ja maistui niin hyvältä. Me vietettiin kokonaan tää aamupäivä tässä mun luona, me syötiin rauhassa ja juteltiin vaan monta tuntia. Tällaiset on mun mielestä vaan ihan parasta, että ei todellakaan tarvi olla mitään sellaisia ihmeellisempiä suunnitelmia. En edes muista enää millä me tässä naurettiin, mutta oli kyllä ihan super ihana aamu. Moi moi!